Olen saanut työskennellä Katariinan kanssa täällä Europarlamentissa ja minulla on kokemusta myös presidenttiehdokkaana olemisesta, koska toimin tässä roolissa Suomen presidentinvaaleissa vuonna 2024. Ja voin sanoa, että aikana jolloin me näemme ympäri maailmaa, miten autoritaariset voimat vahvistuvat, me näemme äärioikeiston nousun Euroopan sisällä, me näemme, miten tämä vaikuttaa ihmisoikeuksien asemaan siihen, että ne haastetaan entistä voimakkaammin, naisten oikeuksia ja tasa-arvoa haastetaan. Me näemme, kuinka ympäristölainsäädännön puolella ollaan menossa taaksepäin. Niin on äärimmäisen tärkeää, että meillä on mahdollisimman monessa maassa sellaisia presidenttejä, sellaisia johtajia, jotka uskaltavat ottaa kantaa sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puolesta, jotka toimivat aina ja kaikissa tilanteissa ihmisoikeuksien, naisten oikeuksien ja tasa-arvon puolesta, ja jotka ymmärtävät sen, että me tarvitsemme ratkaisuja ympäristökriisiin, me tarvitsemme enemmän sosiaalista oikeudenmukaisuutta maailmaan, jos me haluamme ratkaista köyhyyteen ja eriarvoisuuteen liittyviä isoja globaaleja ongelmia. Siksi voin lämpimästi suositella Katariinan äänestämistä, ja mikäli asuisin Portugalissa, niin tekisin itsekin niin.